No niin, terve vaan pitkästä aikaa. Nyt se onkin ollut meille, hei, Asterix, ei vedä. Hyvä tauko tässä videoiden teossa. Siihen on ihan pätevä syy. Voin sanoa tähän tämän videon alkuun semmoisen homman, että minä vähän kuvittelin tässä, että kun on tuo vauva ja sitten, että ottaa koiran pennu, että siinä ne menee samassa konkurssissa. Ei vedä. Hei. Et siinä ne menee samassa konkurssissa, niin rehellisesti sanottuna, niin ei ne välttämättä ihan samassa konkurssissa mene, että kannattaa ainakin muuten harkita, jos sattuu vauvavuosi olemaan käynnissä, että kannattaako siihen yhteyteen koiranpenttuun ottaa sitten. No, joka tapauksessa myös se ratkaisu tehtiin ja onneksi on sanottava, että Asterix on ollut erittäin hyvä luontoinen ja kiltti koira, että ei niinku sen puolesta ole tarvinnut stressata, että enpä tiedä, olisiko paljon kiltimpää tämmöistä energiapakkasta voinut sattua, kuin mitä tämä kyseinen mestari sitten on. Niin ajattelin, että teen tässä nyt semmoisen videon, että kerron vähän kuulumisia, mitä Asterixillä on ja mitä meillä on. Ja käydään vähän semmoista asiaa tässä läpi. Nyt tultiin tänne vähän treenihommiin. Ja talvella treenasin paljon Asterixin kanssa. Käyttiin tuolla järvenjäällä treenailemassa noutohommia ja ne silloin meni ihan hyvin, mutta nyt jotenkin tuntuu, että on koiralta vähän korvat unohtunut. Me nyt tässä kun on ollut näitä pennun kasvatushommia ja koulutushommia ja sitten tuon tyynetytön kasvatushommia ja ehkä öitä, että ei ole tullut nukuttua niin hyvin, niin ei ole jaksanut kuvailla ihan pitkiä videoita eikä editoida sitten, mutta Instagramin puolelle aina silloin tällöin laitan lyhyempää pätkä, niin otahan tuosta Instagramikin seuranta, niin siellä sitten toistaiseksi vähän aktiivisemmin videota tulee. Lähettähän tästä tonne treenihommiin. Noutohommat on tuntu unohtunut tällä, hei, ei hypi, tällä mestarilla, Asterix. Niin treenattaanpa tässä nyt, että mitenkä sitä noutoa oikein tehtiin. Ja tässä onkin hyvä laittaa pätkää, että mitenkä talvella tää homma oikein eteni. Talvellahan meni niinku oikein mallikkaasti ottaa huomioon, että mitenkä pieni tapaus tää silloin oli. Eiköhän tää nyt iso oo vieläkään. Asterix, maahan. Maahan. No, maahan. Paikka. Paikka. Nouda. Ei, kun nosta se, tämä otat. Ota. Sen otat. Niin. Kiitos. Nyt on kesäkuun, onko nyt kesäkuun 6 vai 7. Tänään tuli joka tapauksessa Lapin luvat myyntiin, niin jännä. Näytetäänpä teille, että miten meille siinä kävi. Kello on 8.55. Rehellisesti sanottuna, niin tällä hetkellä jännittää aika kovasti. Asterixi ottaa vähän rennommin kuin minä tuossa taustalla. Kanaliitun luvat tulee myyntiin nimittäin noin 4 minuutin päästä. Ja nyt pitää olla tässä skarppina lupia ostamassa, että saadaan koko porukalle luvat. Ja tänä vuonna olisi tarkoitus lähteä Tanhuaan. Tanhuaan metälle. Katsotaan miten käy. Jännittää kyllä kovasti. Vitsi, tää on aina niin jännä juttu. Tää pikkusen. Nyt ruvetta olemaan jännä äärellä. 5-9. Mitä vitsi se on? Mut suhteellisen paljon oli lupia, kun katsoin tuon lupamäärät, niin verrattuna vaikkapa Sallanne. Joo, tännehän pitäisi olla hyvin lupia. Niin se sanoo tuo naapuri Saksan seisoja ukkokin, että tännehän kyllä saapi, kun on aktiivinen. No niin, nyt rupeaa pätkimään sivusta. Ui, ei nyt kaatu sivulta. Nyt on kello 9. Mitä? Nyt on kyllä hidasta. Nyt tuli esille. Mulla ei.
Mulla tuli... Ei, sitä mä mitään. No nyt tuli. Ei saakeli takana. 6 vuorokautta 2. Lisää ostoskoriin. Päivittää. Jes, mie sain ostoskoriin. 2 kappaletta. Kaikilla varattavilla ajankohdilla ei ole riittävästi kapasiteettia. Mie sain 2 kertaa 6 vuorokautta alkaen 10.9. Siellä ne nyt on. Niinhän siinä tosissaan, että kävi tällä erää, että noin 4 hengen porukka näyttäisi siltä, että ollaan lähdössä, mutta 2:lle vaan saatiin luvat. Että. Saahan nähdä, että mitä tässä keksittää, että elokuussa tietysti yksi yritys saadaan lisää noita lupia tuonne vai mitä tehdä, että lähdetäänkö sitten Miikan kanssa 2:sta. Että me tosissaan minulle ja Miikalle sain luvat, niin kuin tuossa videolla näkyy. Osku ja Vesku on vielä tällä hetkellä ilman. Että katsotaan, että mitenkä tässä käy. Katsotaan sitten, tässä on tämmönen hyvä kohta, niin tyyli näytettä, että mitenkä Asterixiltä sujuu oikein nouto. Niin laitoin sille tommosen pitkän hihnan, että jos se näyttää siltä, että ei tuu takaisin tätä damia, Asterix. Niin minä saa hihnasta nykästyä sen sitten. Istu. Paikka. Nouda. Hyvä, tänne näin. Kiitos, hienosti. Hyvä. Asterix, istu. Paikka. Nouda. Tänne näin. Hienosti, kiitos. Asterix, ala tosta. Joo, ja mitä tälle Asterixille muuten kuuluu, niin meillä on mennyt oikein hyvin. Asterix on todella kiltti. Se on tullut hyvin tuon tyynetytön kanssa toimeen. Ei ole ollut mitään ongelmia siinä. Ainut ehkä mitä tässä on vähän ollut, niin on ollut kun Asterix on tosi herkkä mahane. Siihen muuten, jos teillä on vinkkejä, jotta minkälaista penturuokkaa kannattaa. Me on nyt boosterin puppi tälle antanut ja se tuntuu, että no se sille kelpo vaan ihan hyvin, että ei se aiheuta oireita muuta kuin että hirveästi tulee ulostetta. Mutta herkkä mahane on tosissaan, että ei ihan hirveästi koiraherkkuja tai muuta oon kärsinyt syöttänyt, että noita mitä mulla on, niin mulla on tommosia pahdettuja broilerisydämiä yhden paikallisen valmistajan. Ne tuntuu olevan ihan semmosia aika vatsaystävällisiä, mutta esimerkiksi naudanluut ja hevosen ja kaikki tämmöset, niin ne on ollut vähän semmosia, että pistää sitten mahan koiralla sekaisin. Mut muuten meillä on mennyt oikein kivasti, että ei tässä nyt kuin hirveästi ole ollut. Ja verrattuna siihen, mitä aikaisemmalla videolla sanoin siitä, että on arka koira, niin ihmisarkkuutta tällä nyt ei yhtä enää päinvastoin. Muita koiria vähän kahtelloin, että mitäs ne on nämä eläjiä, mutta muutenpa oikeastaan niin tämmöistä normaalia suht aktiivisen koiranpennun elämää tällä vietellä. Meillä erinomainen saama testata myös vesinautto. Jahan, koira menee jo ihan ilman mitään uimaan sinne. No niin, tulee Asterix, tulepa tänne. Istu. No. Istu. Asterix. Istu. Paikka. Nouda. Mä
mä rupeen sujumaan tämä homma. Hyvä, tänne vaan. Tänne vaan. Tänne, Asterix. Tänne. Hei, kiitos. Kiitos. Mutta joo, tältä näyttää tämä meidän touhu. Kututtanpa koirat tänne. Hienosti, hyvä poika. Tältä näyttää tämä meidän touhu tällä hetkellä. Asterixhan lähtee sitten syksyllä mukaan tuonne Lappiin ja tietysti kaikkialla muuallakin, mitä nyt tullekaan touhuttu, niin mukana on. Ja siis lähtee sillä ajatuksella Lappiin mukaan, että treenaamme ja kahtomme vähän, että minkälaista tuo linnunmetästystouhu oikein on. Ei mulla ihan hirveitä tulospaineita tälle mestarille vielä ole. Mutta ainakin näyttäisi siltä, että sitä metästyshommat kiinnostaa. Kaikki pikkulinnut ja muut se seisoo kyllä oikein nätisti. Odotukset tulevaisuuteen on kovaa, mutta tällä hetkellä mennään niin kuin näin. Tämä ajattelin tämmöisenä niin sanottuna välivideona ehkä tai tämmöisenä, että täällä vielä hengissä ollaan ja touhulla ja koiraa koulutellaan ja näin, että ei oikeastaan mitään ihmeempiä. Varmaan sitten toivottavasti syksyllä ja syksyllä viimeistä, mutta niin kuin katsotaan kesän aikana, että olisiko tässä niin kuin aiheita, jotta järkeviä videoita kuvalla ja ennen kaikkea energiaa kuvalla niitä, että tosissaan tuo vauva ja koiranpentu, niin yllättävän uuvuttava yhdistelmä on, että välillä tuntuu, että yöunet on aika vähäiseksi jäänyt. Syksyä kovasti odotellen. Mut joo, eipähän siinä. Kiitoksia, kun olit mukana tämän videon verran ja katsotaan sitten taas seuraavalla kerralla. Ota tosiaan Instagramin seurauksen, niin sinne me aina vähän pienempää pätkää silloin tällöin päivittelen. Se on moro!